tiedät jo hyvin, mihin vastaan on. Niin. Telskarissakin kun kattelee, niin näytetään aina tuota noin, niin kuin sen päivän sää. Tää palvelu tässä pyrstöllä ruvetaan tekee rahaa. Normaali työssä, kun tekisi noin paljon mokia, niin olisi se opputili joka. Joo. Eten nyt kovin moni löytänyt tietä. Hinta hyvä. Minäkö niin kykyä kokeilin? Parippa. Hyvä. Näkyykö pikkupoikaa? Oho, nyt on poikki. Tullut tekis. Hyvä Ismo. Näkyykö pikkupoikaa? Hyvä. Hyvä. Kolme harharetkeä vasta tullut.
kevyempi. Hyvä. Ei henkisiä kärsimyksiä. Oli vikalle kierrokselle kirittäjä. Hyvä. Tää käy vielä kirikossa juuri. Sai niinku yrittää. Kyllä se on ihan erilaista. On, niinku on se siinä sillä lailla, että kun toinen vaan huohottaa sieltä, hän menisi ohitte. Niin, tai sitten, niin siinä sattuu semmoinen sopiva vauhti, niin tuossa pystyy, niin niin se on purovetovahti. Niin. Sä pistät tsemppiä. Kyllä mun tuntuu, että tää vikakierros meni paremmin kuin noi kaksi ekaa. Täytyy urheiluruutuun pääsee, kato. Vanha mies ne kerrankin. Lähdettiin sinne polulle. Sitten tultiin siihen yhteen semmoiseen alamäkeen, jossa oli muutamassa kohtaa semmoisia juuria, josta se pomppasi pyörä. Niin nyt pysyi pyörä sillain hallussa. Se tokalla kierroksella lähti perä sinne, pomppasi sinne nurmikolle. Mutta ei sillain ollut läheltä piti tilanteita. Sataseitsemän maksimi. Sykevyötä niitä. Runttaa. Heti ei saa mitään selvää ei, taas. Että onks niillä tavaraa vai eiks niillä? Sit sä meet sinne vähän pelokkaana vielä sillä lailla, kun sä tiedät millä, missä... No nyt mä kaksi kertaa menin. Mä menin katsoa siinä, missä mä menin sulle edessä ohi. Siinä oliks mun eka kierros vai toka. Kun sä tulit heti mun perässä ja sitten mä käännyin sinne oikealle. Mä menin toisen kerran siitä ihan huolella pitkä. Mä tajusin siellä mäen alapuolella. Hetkinen. Ja se, missä se koivukin oli ohjoin. Niin, semmoinen.